Suu uutinen. Kaikki vahvasti tietää matkatomaatin. Siis ton. Iso ja punainen piikki. Punainen. Se on tosi vanha. Me ollaan leikitty sillä paljon. Se on 10-vuotias. Ja, no, se on ehkä ylikin 10. Mutta sitten se kaikista pahin uutinen tässä on se, että se kuolee kohta. Katsokaa. Tätä painaa. Se on ihan lökkää. Tässä tilassa ei voi lähentää tai loiten tänne. Mutta kuitenkin. Kaikki vahvasti tietää sen. Tää oli nyt suhu uutinen. Tästä. Matkatomaatti. Sano jotakin. Sano viimeiset sanasi. Te siis on nyt kuolemassa, mutta me tehdään... Ei osaa puhua. Mä aiotan... Se on osannut koko sen elämän aikana. Me aiotaan tehdä sille hauta. Heippa. Laittakaa, jos se chatti nyt toimii, niin laittakaa sinne F:ää ja laittakaa alla peukkua, tai siis no peukkua matkatomaatille. Tai jos haluatte tehdä sille semmoisen muistomerkin, että se on huono juttu, että se kuolee, niin laittakaa vaan sitä dislikeä. Hei hei.